Or 12, I mean. Mä aina kaksi lihaa paista, niin saat nuo loput paistaa. Joo, no, mulla on sen. Oh, joku zombireaktio. So. Mihin se näki tota? Tässä jotakin... What? Hetki, mä menen pihalle katsomaan. Kuuluu, kuuluu mätkittäisesti. Monta sata loulua. Joo, mä tulin perässä. Hetkinen, pelaaja tossa on. Joo, mä ammun sen varmaan. Toinenkin pelaaja. Mä ammun. Käsegranaatti heitän. Juoksee tuolla pellolla. Pellolle meni. Kiertää oikealta. Tähän tää tapahtuu. Nämpä sen vajas. Juu. Saatto kaatoa pellolle tuota. Vittu, että tulee kaikki zomborit. Musta ampua tuo zombi. Pitää mennä mökkiin. Mä menen mökkiin sään. Joo, minä tuun kanssa. Kuttelo! Sain se, se on maisa. Annetaan te lihoja, ei välitä niistä. Se eka pellaa, se kaatui johonkin tähän. Mä ehkä näen sen tosi omapa ammusta. Ennen kuin se nousee. Vittu, mitä tää se? Nui. Ja. Okei, se zombi menikin siihen. Joo, zombi on tossa. Mä oon tullut zombi. Joo, antaa se oikeastaan. Oot antanut sen pystysä, että tota. Se kato samalla vartijan, että kun se akrua. No joo. Antaa niitä olla pystysä, että tota. Mm. On pitää tehdä tota mini lipaasta. Mulla on kans vähän lippua. Joo. Tämä on aikaa seurata nyt, että miten tää nyt tekee ja onko niillä kaverit, että... Ja ne on varmaan niin kuolleita kuin Olli ja voitte. Ampuin molempia päihin vielä tosi. Joo, mä näen sen toisen vilahukselta sinne, niin mä ammuin sitä. Mutta en tiedä, osuuko ei sit oma osu. Eikä mä sitä häviin patruunaan menemään. Joo. Joo, se granaatti meni vähän mäkkeen. No, mielestäni meidän kannattaisi kyllä lähteä tästä lootata äkkiä ne pelaajat ja sitten tota... Lähettää tuon ammuskelu houkuttelee kyllä niitä ihmisiä. Joo, tänne. Mäkin meillä on ulos, niin mä otetaan ampunut zombit tänne. Sun kanssa. No. Minä ammun. Joo. Tässä on eka aste, toinen osa. Ui vittu, tuolla granaatia vaikka mitä. Huhhuh. Mä vähän tuon assaattesti itelle tätä. Oon mä vaan heti lenkkareita. Mikä vittu ampuu se pilaa? Tällä on tuo Enduro-helmetti. Täällä on vittu vaikka mitään granaatia heti tää. Ihan huippu pole. Nyt voi tapasit. Valvinta. No, mä tulla. Se ei ole. Se ei ole. Se ei ole. Joo.
Sano vaan vuoden kreisin mukaan tosta vielä hän panna kauemmas. Ai se vittu hittaasti liikkuu näks maailmaa. Jätetäänkö tämä kyläväliä jostain ohitteja tonne eteelle? Näkö mikä tuo länte? Joo. Mä liikahin jo vähän tänne sivuomassa. Vahtimaan. No pelä tässä, kun tämä saa tämän inventaarion, kun se on aina lisämässä, niin vituttaa. No nyt.